12-volttisarjan laitteita meitä löytyy laaja repertuaari myymälästämme nyt laajennuksemme jälkeen. Eli jos lähdetään laidasta, sieltä löytyy räikkävääntintä, mutterivääntintä, ruuvivääntintä, urakoneita. Näitä lisäksi on nyt otettu esimerkiksi massapuristi, joka löytyy 18-volttisarjan lisäksi myös tästä 12-volttisarjasta. Sen lisäksi on tullut uutuuksia, kuten uusi märkä kuivaimuri, joka on tuttu 18-volttisista laitteista. Ja nyt on saatavilla myös 12-volttisena. Ja puuntiosta laitteita meiltä löytyy puukkosahoja, monitoimityökaluja, molempia kahdessa eri hintaluokassa. Ja sitten on pistosahaa ja myös pyöräsahaa saadaan 12-volttisen järjestelmä. Eli hyvin paljon verrattavissa 18-volttiseen, mutta leikkuusyvyys on tietenkin hieman matalampi.